Anno Domini 1997, marraskuun puoliväli. Tervetuloa hyvät katsojat seuraamaan Neiti Groovin 3. jaksoa. Koosteessa näette, mitä tulemaan pitää seuraavan tunnin aikana. Illat pimenevät, joulu lähestyy ja me katselemme ensimmäisessä osiossa, miten hamekansa valmistautuu loppuvuoden hipparupeamaan. Thank you.
kuinka jaksaa reivaa pippalot loppuun asti ilman kamaa? Löytyykö vastaus tölkistä? Auli Suojanen Elintarvikevirastosta. Meillä on tässä erinäisiä energiajuomia patteristoa. On sellaisia, mitä saa Suomesta ja sellaisia, mitä ei saa Suomesta. Ihan ensimmäiseksi semmoinen kysymys, mikä on energiajuoma? Se meitä viranomaisia tässä vaivasi, kun nämä tuotteet tuli markkinoille, koska meillä on aina ajateltu, että energia on kaloreita. Ja näissä tuotteissa on suurin piirtein saman verran kaloreita kuin virvoitusjuomissa. Eli ei sen enempää tavallisesti kaloreita. Ja mietittiin jo sitäkin, että onko nimi harhaanjohtava, mutta sitten kun saatiin tietää, että Euroopan unionin maissa tämä energy drink on laajalti käytössä, niin se on sallittu. Mutta kuitenkin koetetaan sitten valvoa, että kuluttaja saa jotakin ekstraa verrattuna nyt muihin virvoitusjuomiin. Akvakalimsaan. Niin, vaikka siihen. Ja ne on yleensä se kofeiini siellä, joka sitten on poikkeava ja ehkä se sitten antaa energiaa, energisyyttä, voisiko sanoa näin, ja sen takia se on jätetty sitä nimiä. Joitain näistä tuotteista saa Suomesta ja toisia ei. Esimerkiksi tätä lentävän hevosen mehua, sitä ei saa Suomesta. Minkä takia? No tässä ensiksikin saattaa olla niin, että kukaan elinkeinonharjoittaja ei ole oikein kovasti yrittänyt tätä Suomen markkinoille, mutta meillä on useissa näissä tuotteissa se ongelma, että ne sisältää tauriinia ja kofeiinia ja niiden yhteisvaikutusta on epäilty, että ne aiheuttaa terveysrisken. Ja ennen kuin me annamme luvan lisätä tauriinia, elintarvikevirasto näitä lupia myöntää, paitsi tauriinille, niin myös vitamiineille, niin täytyy tämän elinkeinonharjoittajan osoittaa tämä, että ei ole mitään haittaa kuluttajalle. Minkälaista haittaa epäillään? Haittaina epäillään sydän- ja hermosto-oireita. Mutta se, mitä mä pidän näistä tärkeänä, että ne on suomeksi nämä merkinnät, erityisesti sen vuoksi, että siellä täytyy olla ne varoitukset. Ei lapsille, ei raskaana oleville, eikä niille, jotka ovat kofeiiniherkkiä. Tämä on aika iso asia, koska nämä on makeita ja lapset saattavat niitä käyttää, pienetkin lapset. Tässä lukee esimerkiksi, että tätä ei pitäisi juoda, jos on lapsi tai sietää huonosti kofeiin. Ja sitten tätä ei myöskään pitäisi sekoittaa alkoholiin, mitä me hyvin mielellämme teemme Euroopassa ainakin. Tästä ja vodkasta ja vaikka mistä muusta tehdään hienoja drinkkejä. Elikkä voiko niissä sitten olla haittaa? Se on varmaan kiinni määrästä, niin aina puhutaan alkoholistakin, että mikä se on se määrä, mitä kukanenkin kestää ja näissä myöskin. Ja tuossahan oli aika monen määrä kofeiinia, ihan 3 kupillista tulee. Maistetaanko heti? No vaikka maistetaan. Ja näissä suomalaisissa tuotteissa, mitkä täällä on, niin taikka Suomessa myytävissä tuotteissa, niin tätä kofeiinimäärää on laskettu. Niin, että niissä on 135 milligrammaa ja tässä on sitten jo yli 300. Aha, mitä enemmän kofeiinia, niin sitä enemmän sitten niitä vaikutuksia on ja myöskin haittavaikutuksia. Selvä. Sir Terence Conran on Britannian ylistetyimpiä designereita. Hän perusti ensimmäisen Habitat-liikkeensä Lontooseen vuonna 1964, mutta nykyisin niitä löytyy Euroopan lisäksi myös Japanista ja Yhdysvalloista. Just because.
Yes, I thought, well, we could demonstrate how furniture could be sold in a different sort of way. And as the plans for Habitat progressed, I got more and more excited about retailing and what was possible in retailing. And by the time it opened, I was determined that, you know, Habitat should be not just one shop, which was the original plan, but could become a chain of shops, and we could go to Glasgow and Manchester and Birmingham and Bristol and so forth. Nobody else thought it would work, but it did. Now, I mean, I don't see any difference in my present life between my activities as a designer, my activities as a retailer, my activities as a restaurateur, my activities as a author of books. To me, or indeed my activities gardening, to me it all adds up to a style of life. They're all components of how we live. They're all components of trying to make a better sort of life for people, or show people that there is, you know, a little avenue that they can go down. Now, I rather admire people like Alvar Aalto or Jani Jakobsen, who had, for Mies van der Rohe, had an absolutely rigid set of rules and kept them. I enjoy life perhaps too much, and all the different sort of qualities and textures and quirkiness of life to keep to a rigid formula. I think that one of the most important things that can happen in the future is that, not only in this country but in the world, that we can take a fresh look at the way that we live. I mean, for instance, this is the first modern space that I've ever lived in. I've always lived in old buildings that have been converted, and I've tried to make a modern space out of them. If you look at housing in this country, it's absolutely deplorable what is offered, you know, to house buyers. I mean, it's sort of Tudor Beethoven, sort of terrible little porches, carriage lamps. No recognition that the modern world could be an exciting place to live. And I just think that we're on the edge of that at the moment, that the greatest development could be you know, really good modern housing that allows people to live in a modern way, with modern furnishing around them, modern appliances, technology and so forth. Sitten esittelemme teille konranhtavia sisustusesineitä suomalaisista liikkeistä. Love me, see you do. Let me fly away with you. For my love is like the wind. Lähdemmekin tästä mainostauolle. Sen jälkeen testissä ripsivärit ja kosmetiikkakeittiössä valmistamme vallan uusia mömmöjä. We'll be right back.
Tällä kertaa me ollaan testattu ripsivärejä ja niiden eri ominaisuuksista on annettu pisteitä 4-10 semmoisista ominaisuuksista kuin tuotelupaus, hintalaatusuhde, pakkauksen ulkoasu, levittyvyys, harjaosa, peittävyys, kuivumisnopeus, kuinka tuotelupaus vastaa käyttökokemusta, kestävyys, rapisieko, leviääkö, ja siitä tulee sitten yleisarvosana. Ja meillä on taas kolme eri hintaluokkaa, semmoiset valmistajat kuin Resils, Juvena ja Dior. Ja ensimmäiselle Resilsille on Kaarina antanut 10. Täyskymppi pärähti, siis loistava, loistava väri. Katon. ei paakkuunut, pidentää ihan mielettömästi ripsiä. Mä en ollut uskoa silmiä, niin kun mä katoin peiliin. 10 ripsiväri. Niinpä, ja siitä tulee sitten tämmönen keskiarvo kuin 8,3. Ja seuraavassa hintaluokassa, eli siinä keskimmäisessä, testattiin Juvenan hoitava ja pidentävä ripsiväri, jolle Anne on antanut, mitäs Anne antoikaan, 9. 9,5 jopa. 9,5, joo. Mun mielestä siinä oli hyvä hintalaatusuhde ja se oli kestävä, kiva, sellainen ohut, hyvin levittyvä, mutta toiset tykkää kökkösemmistä ripsiväreistä. Et mun mielestä 0,5 meni siitä ehkä harjan muotoilusta. Se oli sellainen turha pallukkamainen. Joo, olisi toivonut sille, että olisi ollut silleen niin kuin tennispallon kokoiset silmät, niin sitten olisi sillä pyörällä harjalla saanut niin kuin ikään kuin yhdellä hutasulla. Se oli pikku handicap, joo. Mutta muuten kyllä pidän silleen, että on ihana sanoa, että myös jo antikin, kun se esitti silmää ripsellä, niin... Tämä tuote sai sitten keskiarvo 8,5. Ja sitten last not least, Christian Diorin kosteuttava ja tuuheuttava ripsiväri sai Tainalta 9. Kuinkas niin? Tykkäsin yleisesti ottaen, tykkäsin kyllä. Se pysyi hyvin koko päivän, vaikka satoi, niin se ei liikkunut eikä tahrannut, mutta ainoa on se, että tykkään yleensä ohuemmista ripsiväreistä. Plus ehkä toi harjaosa saisi olla vähän pienempi. Se oli aika iso harja. Ja sitten kun siitä tuli paksu kerros, niin se oli kerralla, että jos onnistui aamulla saamaan sen hyvin, niin se oli hyvä, mutta jos ei, niin sitten ehkä se oli kiva. Kestävästi huono sitten, jos ei. Niin, ihan totta. Sitten joutui korjailemaan, mutta hirveän hyvin se pysyi. Ja nätin värinen musta, koska niissäkin on eroja. Joo, ja keskiarvoksi tuli 8,6. Ja seuraavaan jakson mennessä me sitten testataan kestohuulipunia. Ja testiryhmä lähtee tästä nyt nukkumaan. Ja tänään Neiti Groovin kolmannen jakson hyvin iloisen keittiön kotikosmetiikka-osiossa valmistamme kasvonaamion päärynästä ja jogurtista. Se on erittäin elvyttävä ja virkistävä sekaiholle. Ja se tehdään seuraavalla tavalla. Avataan tehosekoittimen kansi. Tässä tarvitaan päättäväisyyttä. Sitten lisätään 1/4 päärynää tänne tehosekoittimeen. Noin. Plumpsista sinne meni. Sen jälkeen teelusikallinen kaurahiutaleita. Noin. Sinne meni. Ja sitten vielä teelusikallinen jogurttia. Noin. Sitten soseutetaan tämä koko systeemi. Ja sivellään se kasvoille. Annetaan vaikuttaa vähän aikaa. Pestään pois. Ja nautitaan uskomattoman ihanasta ihosta. Au revoir! Tapaamme muotikuvaaja Frances Bettinan, joka menetti poikansa heroinin yliannostukselle ja perusti hotellin turvapaikaksi nuorille uransa aloitteleville malleille. How long have you been in New York? For someone like Holly, who will go out on a runway, she'll have to have 500 people looking at her and will decide her fate. And she might be walking out in front of Kate Moss or behind some other famous model, and she will want to achieve. And there's pressure right there, you know. You're young, you're shy, it's hard.
You know, and some girls feel that they need to take something in order to deal with the pressure. Ironically, last fall, I had said it's going to take someone's death to change things. And a little did I know that it was going to be my son, because it was really getting difficult, you know, having girls show up at shoots who were, you know, intoxicated, and having girls cancel because they were on vacation, and even hearing them talk about drugs, you know, on how what they took the night before, you know, it wasn't one drug. You know, I would hear a kid say, "Oh, you know, last night we went out, we partied. I took Valiums, I took ecstasy, I took a little bit of coke." You know. To have a mind and a body like yours, and looking into your eyes, I'm what you need and more for sure. The way you look, your lips. I remember when I came to New York. A lot of evenings, I was staring out of the windows and thinking, "What am I doing here? This is a crazy city. What am I doing here? You know, it is a crazy industry. You know, it's unreal for a girl this young to work and make this money and travel so much and decide things for herself. And of course, I make mistakes. Everybody does. But I think you have a bigger chance to make mistakes when you're in a new country. My English wasn't that good yet. You know, so it's, you know. Definitely, I make mistakes, definitely. It's very hard to control drugs, number one, in the industry. You can't go up to somebody and say you're on drugs. They can say, "No, I'm on an aspirin, I have a stomach ache." So the initial thing would be when a girl joins an agency that she would agree to drug testing, and ask her if she would agree to be tested for drugs on a random basis. And that already would set things more at ease. She would think twice before, you know, doing drugs. Let's say if the girl just arrived from a small town, that is the case in general, in the next day she's going to this party where a lot of famous people is in the party, and she's like coming from this small city. The day before she was eating a McDonald's in the middle of Idaho. The next day she's hanging out with that guy that is in top movies, you know, and then suddenly something gets crazy, you know, there. But they realize after a while that it's too aggressive, that they need this escape place. Patiently, yeah, waiting. To have a mind and a body like yours, I'm looking into your eyes, I'm what you need and more for sure. The way you look, your lips got me twisted, addicted like a crack fiend for that black queen dream that you seen. Nothing has happened in here since he passed. You leave it like that for a while? Yeah, I mean, until I feel I'm ready to, you know, fix it up. It's still his room. Kävimme koluomassa internetin maailmaa Mira Soinin avustuksella. Mira Soini, kuka sä oot ja mitä sä teet? Elikkä mä oon Mira Soini ja semmoisessa yrityksessä kuin Sarajärvi et Helleen, joka tekee internetsivuja ja multimediaa. Ja mä niin kuin vedän projekteja tässä firmassa. Minkälaisia projekteja? Mitä te teette? No, tällä hetkellä saatiin just valmiiksi Finlandia-votkan sivut. Ja sitten on kaiken näköistä mainostajien liittoa ja Volvo-auto-viiliä
tämmösiä. Näytä mulle jotain, miten sinne pääsee? Jos ei sulla ole internetyhteyttä, niin vielä, ja sulla on esimerkiksi kone kotona, niin noissa tarvii ostaa joltain tämmöiseltä palveluntarjoajalta, esimerkiksi Teleltä, joku semmoinen aloituspaketti, jossa on kaikki tarvittavat ohjelmat ja tää selain mukana. Ja sit sä lataat sen sun koneelle, se on tosi helppoa, se on tehty tosi helpoksi nykyään. Ja sä lataat sen koneelle se ja esimerkiksi modemin kautta niin puhelinlinjoja pitkin sit pääset tänne maailmalle. No sit kun mulla on palvelupaketti ja tää, niin mitä mä sitten teen? No sit sä avaat täältä sun koneelta tän esimerkiksi Netscapein tai Microsoftin tämmösen selainohjelman, jonka avulla sä pääset sitten tänne maailmanlaajuiseen verkkoon. Ja ihan jos sä ensimmäistä kertaa vaikka tuut tänne, niin sit kannattaa tehdä silleen, että ihan niinku tutustut vaan näihin. Koko ajan nakuttelet jotain, vaikka lähdet esimerkiksi Telekeskuskadut liikkeelle ja www.inet.fi ja sieltä linkkien kautta maailmalle. Eli niin kuin alat tutustumaan, että minkälaiset kaikkea sivuja on tarjolla. Ja sitten pikkuhiljaa, kun on vähän saanut tuntumaan, niin näiden hakupalvelimien kautta, joita maailmalla tosi paljon, Suomessa on suomikohtaisia ja sitten maailmalla esimerkiksi Altavista, Yahoo, niin niiden kautta löytää sillä, että